Peljätkää kaikkea, hyvät ihmiset. No eikä pelätkö oikeesti. Joo, hyvää sunnuntaita 5.9. Ja olen täällä Vuokatissa. Vuokatin vaara on suoraan edessä. Ja mitenkä se menikkä, että jos Vuokatin vaara ei tuu Villeen luo, niin Ville tullaan Vuokatin vaaralla. Nyt minä vallotan sen. Ensimmäistä kertaa oksittain niin kävelemällä. Suoranaisesti yritän, en tiedä. Jo pyörällä tuli jo aika monta kilometriä tuossa, mutta katsotaan vieläkö on voimia. Joo. Mutta joo, itse asiassa vähän tähän videon aiheeseen kävihän se. Pelko. Tähän nyt tämmönen video. Puhun näistä, mitä itse näkee ja kokee asiat. En tiedä, pystyykö tässä puhumaan, mutta tää video voi nyt vähän olla shokeeraavaakin ja ehkä epäkorrektia nykyään. Nykyään ei toivottuja puheita vähän. Mutta täällä on nyt, että kannattaa nyt lopettaa. Voi maailman kuvaa järjestyttää. Mutta en minä ainakaan jaksa pelätä. Ja sitten jos ei puhu kukaan näistä, niin sitten sä oot mukana tässä pelissä. Hyväksymässä kaikki. Että niin kuin tuo pelikohomma. Pankkaapa merkille. Iltalehti, mediat yleensä. Siis pelätkää kaikkea. Nyt oli tuo MTV:ssä just, että tämä on vaarallinen syöpä. Tämmönen syöpä on erityisen vaarallista. Kannattaakin pelätä. Siis ei perhana. Pelätkä. Siis syöpää kannattaa pelätä. Pelätkää kovia rasvoja, jotka on muuten terveellisiä. Erittäin tarpeellisia hermostolle. Kaikelle. Mutta eikö pitää pelätä kaikkea? Sitten jos pitää pelätä sitä syöpää, niin kyllä se lopulta tulloin varmaan. Siis onhan se siis silleen niin kuin syöpäkin, että eihän se hyvä ole, mutta jos pitää pelätä, pelko taas sitten kaventaa ihmisten älykkyyttä ja ajattelua. Pitää pelätä maailman politiikkaa. Sen lisäksi pitää hävetä. Siis pelätä ja hävetä. Ja huono omatunto. Afganistanin tilanteesta pitää olla huono omatunto ja sitä pitää pelätä ja hävetä meidän tekemisiä. Eikö vähän sairasta? Vähän perversiä nämä ajat tosi. Jos kiinnostaa tämmöistä niin ihan lukeneitakin kavereita, niin myytin kertojat. Sakari Peltola, kun se oli se yksi niistä. Kuunnelkaa. Ei kaikki tarvitse olla niin kuin kaikki jutut, mitä tuolla, niin totta välttämättä, mutta että se vähän käyttää aivoja, niin siis just sananvapaus ja kaikki. Sensuuri. Jos on sensuuria, silloin on myös todennäköisesti propaganda. Ja niin kuin maailman historiat on jo ihan jo tosiaan siltä sumerista asti ja kaikki, niin tämä aika näyttää siltä, että me ollaan taas menossa jotakin kauheutta kohti. Aina kun sananvapautta on kavennettu tosiaan ja tämmöstä, niin propagandat tulee, niin se on tiennyt sotaa ja kuolemaa. Sitä voi niinku miettiä. Miettiä sitä asiaa. Ja sitten ihmiset tuudittautuu siihen. Tietysti pitkä hyvin ollut asiat. Niin sitä kannattaa miettiä, kun kaikki, että ei nykyään voi enää olla mitään. Ei. No entäpä ne sadat kerrat, kaikki sodat ja kusetukset ja niinku valta. Valtahan turmellee ihmisiä ja ehdoton valta turmellee on ehdottomasti. Näinhän se on. Ihminenkin tullut. Pitäisikään minun käydä, kun mulla on tarkoitus käydä metiköstä aina katsoa, onko sieniä. Mutta niinku, ja sitten kun ihmiset, niinku se on hienoa, että ajatellaan luotettavan päättäjiä ja kaikki, mutta eikä ne itse päättäjätkään, mutta sitten voi
Kaikennäköistä kenttää tulla. No huhuhu. Kyllä melekone. Ketään kahta. Se korkeammalta tulla kaikennäköistä ohjetta ja tämmöistä. Nämä kuulostaa hulluilta nämä jutut, mutta niin se on mennyt kautta historiaa. Parempi se on niin olla silmät auki kuin pää pensassa ja pelät. Niin kuin silleen ajatelkaa. Ei nämä kaikki tarvitse olla totta, mutta huonolta näyttää. Huonolta näyttää, hyvät ihmiset. Ja just niin kuin tämä, monet viisaat sanoneet, että tämä meininki on hyvin pitkälti niin kuin 30-luvun meininki. Että jokainen tietää, mitkä siitä sitten tuli. Tuolla on muuten haaparousku. Nämä ovat vain tämmöisiä niinku ajatuksia. Niitä vielä käsittääkseni saa olla ja tämmöisiä niinku mietintöjä. Ja sitten just näistä koronapassi ja terveyspassi, ne on ollut just siellä 30 luku, joka sellaiset ajathan eivät tietenkään voi palata enää koskaan. Tämä on tämmöistä vaan, kukaan ei tietysti toivo. Mutta kun historia on aina toistanut itseänsä, kerta toisensa jälkeen. Näin se on. Kävään kattu vähän tuosta maisemaa. Tulikohan tässä nyt tarpeeksi jo paassausta, että niinku syöpiä tarvitse pelätä ja rasvoja. Tässä on niinku minun mielestä niinku siis paljon pelottavampaa se, että niillä koko ajan meitä kaikilla pelotellaan. Se pitäisi pelottaa, se pelottelu. Ites. En tiedä, ymmärtäkään kukaan. Tuskin kukaan ymmärtää, mutta minä sanon sen. Minulla on oikeus sanoa vielä asioita toistaiseksi. Tämä video voi olla kyllä jo semmoista matskua, että tämä saatetaan poistaa. Sitten vähän lähtee. Sitten se on merkki siitä, että todellakaan ei ole sananvapautta. Miettikää ja katselkaa ja kenties herätkää. Mutta nyt on muuten kaunista maisemaa. Huhhuh. Hieman jo noustu korkeammalle. Mutta tässä olisikohan ensimmäinen osa. Mä varmaan jatkan vielä, jos mä jaksan kiivetä tuonne huipulle, niin pääsen tältä rytteiköstä pois. Niin miettikää kuitenkin ja sille. Ei näitä videoitakaan pakko kahtoa ja seurata, mutta sanonpahan, koska minä tekin mulla on semmoinen tunne, että tästä niinku pitää puhua. Pelätkää ja peittäkää kasvonne. Jatketaan kohta. Hei. Joo. Vähän ylempänä. Jatketaanko vähän paassausta? Niin, tosiaan. Että se valta. Valta. Se on tosiaan semmoinen homma, että niin kuin esivallalle on paikka. Valtiolle ja tämmöiselle. Mutta kun se pitää se ja kansakunnalla sitten kansalla, niin koko kaikessa se balanssi on. Niin kuin ilmeisesti, jos mä oikein ymmärtän. En ole elänyt itse, mutta 70-luku ja tämmönen. Silloin kansalaiset on pitänyt puoliansa. Lakkoja, yleislakkoja, jne. On saatu hyvinvointia ja oikeutta ja tämmöistä valtaa tavallaan. Kansan valtaa, mutta mitä sitä nykyään? Ihan. Ihmiset vaan luulee, että kaikki koko ajan ajattelee parasta ja ei ajattele. Se on se. Kyllähän se niinku tietähän te vaikka joku ihminen henkilökohtaisessa elämässä. Että jos sä annat sen kyykyttää, etkä ikinä pistä vastaan. Niin mitä siinä tapahtuu? Se on aina vailla sinulta kyllä. Vaikka rahaa tai jotakin tai tekemään sinut jotakin. Se pitää muistaa. Sä oot tasapaino kaikessa. Nyt on happi loppuun ja pieretty. Mutta niin, tämä on vain tämmöstä pointtia. Nyt aletaan jo
lähestyä tätä huippua. Tätä peruskalliota. Peruskallio. Joo. Ja sitten just sitä, että kun ihminen pelekkää ja... Ihminen pelekkää. Epävarma, ahistunut, rässautunut. Se taas liittyy suoraan immunipuolustukseen. Sairauksiin tulee. Ihminenhän voi olla kaikennäköisten virusten kantaja vaikka elämässä. Tätäkään niin ei välttämättä niin ymmärretä. Niin kuin, hyvä esimerkki on herpesvirus, joka itselläkin kyllä on. Mutta milloin se tulee? Se tullaan silloin, kun immuniteetissa on ongelmia. Se stressi voi olla ihan yksi syy vaan. Miettikääpä sitä. Niin. No. Nämä on semmosia asioita, että kun näitä vähän avaa silmät ja ottaa selvää ja tutkii, niin omaan menee vaan koko ajan karmeammaksi, kun sä huomaat. Mutta siis totta kai nämä on aina ollut ja tulee olemaan. Ei tätä siis kaikkea niin tarkoitus muuttaa, mutta just se, että ihmiset vois olla herreillä ja pitää puolensa. Koska se on nähty. Se on nähty historiassa monet kerrat. Totta vähän. Toivottavasti nyt ei ole silleen, mutta pahalta niin kuin näyttää. Onpas kirprakoita, Joo, mutta pitäisikö tää... Mulla ehkä riittääkin jo tämä korkea. Tuossa on tuo jo tuo hyppyrimäki. Mulla pitäisi jaksaa vielä polkkeen. Polkkeen vielä kylälle. Himaan ja... Sille. Mutta, ei siinä mitään. Oon nyt sanonut mitään. Sanon. Mä oon pahemmin sanonut aina ennen asioita. Ei se mitään. Ei pelota sille. Menkki on maine. Ei sitä oikeastaan varmaan edes ikinä ollut. Ja sekin on sitä, sekin on yksi osa sitä pelekoa. Siis pelekoa ja häppeä. Sitten meitä on niinku suomalaiset ja varsinkin kainuulaiset ja pelätkää ja hävetkää. Siis se on ihan oikein. Mitähän ne muut ajattelee? Niin. Elekkää peliätkin. Ajatelkaa ja käyttäkää omia aivoja. Joo, ei mitään. Tässä sunnuntaiset saarnat. Ei muuta kuin rauhaa ja rakkautta. Semmosta. Katsellaan.